Joo, oli kova työtaisteluvoitto, että ne onneksi lopussa kesti vielä. Tavallaan keskittyminen noissa rankkarissa saatiin hyvät onnistumiset siihen, että ne alussa päästiin hyvin peliin kiinni, oltiin ihan sutkot rohkeita ja pystyttiin viemään kivolipaikkoja siinä ja sitten loppuun kohti tietysti Tepsi tuli kovemmin ja kovemmin päälle koko ajan, että se, että kestettiin viidellä pakilla ja päästiin jatkoajalle ja siinä olisi tietysti voinut käynyt kummin päin tahansa, mutta nyt sitten rankkareissa kävi meille taas Tepsi vastaan niin kuin viimeiskin kolme Lappeenrannassa, niin onnistuttiin kääntämään pisteet meille, mutta niin ihan iloisia olla, että niin kova reissu eilen Helsingissä, kova peli Jokereita vastaan, kolme pakkia putos kokoonpanosta ja yksi saatiin tilalle sitten ja Kohon Ville pelasi pakkina tänään ja kestettiin kyllä ihan isoja minuutteja, pojat siellä sai hyvää kokemusta ja tuota niin ei mitään, kaksi pistettä on aina arvokasta saada ja tuota niin lähdetään kotiin ja kohti keskittymään lauantain tapparapeliin. Kiitos. Kotijoukkojen päävalmentaja Kai Suikkanen. Joo, saatiin siihen unelma alku sen ylivoimien kautta 1-0 heti alussa, mutta kyllä me oltiin sitten se eka erä, niin ihan lapasia muuten. Ylivoimasti meidän heikkoin erä. Toiseen erään saatiin ihan pikkusen enemmän siitä pelistä kiinni ja päästiin siihen peliin niin kunnolla jo mukaan. Yksi harmittava maali vaan meni omiin, vaikka se tuloksellisesti se oli paljon parempi erää kuin se ensimmäinen. Sitten viimeinen erä saatiin just sitä, mitä meillä oli tarkoitus koko pelissä yrittää saada. Tiedettiin tuo heidän pakkitilanne, että saataisiin ne pakit enemmän hommia, ettei ne voi 60 minuuttia jaksaa, mutta emme saatu niitä töihin nyt vasta kuin viimeisessä erässä. Tietenkin tuotti tulosta. Jatkoaikaa yritettiin riskillä voittaa kolmella hyökkäjällä koko ajan, mutta kun siihen otat yhden kahden minuutin jäähyn, niin se on melkein puolet sitä jatkoajasta mennyt sen jäähyn takia. Sitten tsempattiin hyvin alivoimalla ja saatiin vielä viimeiselle sekunnille pari maalipaikkaakin, mutta ei riittänyt. Tietenkin tyytyväinen täytyy olla sitä, että lopussa venyttiin tasoihin, että päästiin yleensä sinne jatkoajalle, mutta rankkareissa sitten ei oltu kovin häävejä. Kiitos. Kysymystä voi. Jos ei mitään kysymyksiä, päätään tilaisuus tähän. Kiitos.